Kiitoksia, kuoro. Meillä on hieno kuoro ja meillä on mahtavat musiikkivoimat. Saamme olla siitä Jumalalle kiitollisia. Puheen alkuun muutama raamatun jae. Hebrealaiskirjeen 6. luvusta jakeesta 1 jakeeseen 3 Jeesuksen nimessä. Jättäkäämme sen tähden Kristuksen opin alkeet ja pyrkikäämme täydellisyyteen, ryhtymättä taas uudestaan laskemaan perustusta, parannusta kuolleista töistä ja uskoa Jumalaan, oppia kasteista ja kätten päälle panemisesta, kuolleiden ylösnousemisesta ja iankaikkisesta tuomiosta. Ja niin me tahdomme tehdä, jos vain Jumala sallii. Ja Paavalin 1. kirje korinttilaisille luku 15 ja 35. Mutta joku ehkä kysyy, millä tavoin kuolleet heräjävät ja millaisessa ruumiissa he tulevat. Toma puhui täällä appensa poismenosta. Eilen meillä oli rukoushuoneella Merja Westerisen ruumiin siunaus ja muistotilaisuus. Olin valinnut tämän aiheen jo paljon aikaisemmin, mutta eilinen tapahtuma ja Merjan äkillinen poistuminen vain vahvistivat tämän aiheen tarpeellisuutta. Kuolleiden ylösnousemus kuuluu, niin kuin luimme, Kristuksen opin alkeisiin, uskomme perusteisiin. Tämä ei ole minun raamattu tuntini ylösnousemuksesta. Soisin olevani lyhytsanainen. Tämä ei ole myöskään perusteellinen selonteko tästä valtavasta ja laajasta aiheesta. Tämä on ehtoollissaarna. Kuolleiden ylösnousemus kuuluu siihen saarnasarjaan, jossa olen käsitellyt tuon pään puoleisia asioita. Saarna elämän kirjasta, saarna taivaasta, saarna helvetistä, saarna Kristuksen tuomioistuimesta. Me katsomme ajan rajan ylitse, verhon taakse, toiselle puolelle. Me emme näe tarkasti, mutta me näemme jotakin. Voi olla, että vielä jatkan tämän tuon pään puoleisten asioiden käsittelyä, jos Jumala suo jossain muussa tilaisuudessa. Annukan mummon serkku, Paavo Virtanen, pyysi kerran päästä Nakkilaan pitämään raamatutuntisarjaa ylösnousemuksesta. Hän sanoi, että hänellä on ihan uutta tietoa tästä asiasta. En enää muista tarkalleen, mitä uutta tietoa hänellä oli ylösnousemuksesta. Mutta minä muistan, kuinka hän sanoi, että ei tämä nyt niin mehevää kuultavaa ole. Minä voin sanoa samoin, ei tämä nyt aiheena ehkä niin kauhean mehevä ole. Saattaa olla, että tämä on jopa ensimmäinen kerta, kun elämässäni saarnaan kuolleiden ylösnousemuksesta. Totta kai minä olen saarnannut monet kerrat Kristuksen ylösnousemuksesta. Sehän on se tärkein ylösnousemus. Mutta olenko koskaan puhunut saarnaa meidän mahdollisesta ylösnousemuksestamme? Nuorena tämä aihe ei kovin paljon koskettanut, silloin mielessä olivat muut aiheet. Mutta kun itse vanhenee ja edeltävä sukupolvi vanhenee ja näkee, että sieltä poistutaan ihan kaikki suuteen, tämäkin aihe alkaa tulla lähemmäs. Meidän on syytä ajatella joskus Kristuksen opin alkeitakin kuolleiden ylösnousemusta. Ylösnousemus on opin kappale, johon läheskään kaikki eivät usko. Äitini kasvatti isää, oikeasti hänen enonsa.
työskenteli omien toimiensa ohella paikallisen pienen hautausmaan hoitajana. Hän suoritti eräänlaisia suntion tehtäviä, vaikka ei ollut suntio. Hän ilmaisi oman ylösnousemususkonsa äitini mukaan useasti. Kun ihminen tuohon monttuun laitetaan, sieltä ei koskaan mitään nouse ylös. Se oli hänen uskon tunnustuksensa. Se kyllä muuttui hänen elämänsä loppupuolella. Perimätieto kertoo, että paikkakunnan uskovainen kirkkoherra olisi tullut hänen luokseen hänen ollessaan kuolinvuoteellaan. Ja kysynyt, haluatko sinä antaa elämäsi Jeesukselle? Siihen tämä entinen pilkkaaja ja Jumalan kieltäjä vastasi. Kyllä minä tahdon, jos Jeesus minut vielä huolii. Jos tänä päivänä kysyt joltakin, vaikkapa luterilaiseen kirkkoon kuuluvalta kastetulta ja konfirmoidulta, uskooko hän ruumiin ylösnousemukseen, voit saada mielenkiintoisia vastauksia tässä ajassa. Meillä on kohtalainen joukko pappeja, jotka eivät usko edes Kristuksen Jeesuksen ruumiilliseen ylösnousemukseen. Miten he sitten uskoisivat muitten ylösnousemukseen? Tämä on erikoinen aihe. Tämä on aihe, johon ihmisjärjellä ei pureuduta. Tämä on jotain, mikä ylittää meidän käsityskykymme ja sen huomaa ihmisten reaktioista. Paavali kohtasi epäuskoisuutta. Te muistatte, miten hän seisoi maaherra Porkkius Festuksen ja kuningas Agrippan edessä. Hänelle sanottiin, sinä olet hullu, Paavali, suuri oppi hulluuttaa sinut. Ja Paavali kysyi, miksi teistä on uskomatonta, että Jumala herättää kuolleet? Se on monen mielestä uskomatonta. Siihen on vaikea uskoa. Kun Paavali saarnasi Areopaakilla tästä samasta aiheesta, häntä pilkattiin. Ja ihan Korintin seurakuntalaisillekin hän joutui kirjoittamaan, että miksi muutamat teistä sanovat, ettei ylösnousemusta ole. Saddukeukset muodostivat oikein uskon ryhmittymän, joka ei uskonut ylösnousemukseen. Ja joskus Jeesus vähän opetti heitä näillä alueilla. He tulivat hänen luokseen kompakysymyksen kanssa. Oli vaimo, jolla oli 7 miestä ja kaikki kuolivat yksi toisensa jälkeen. No kenelle hän sitten ylösnousemuksessa joutuu, kun hän on kaikkien 7 veljeksen kanssa ollut avioliitossa? Ja Jeesus osoitti saddukeuksille, että Jumala ei ole kuolleiden, vaan elävien Jumala. Hän sanoi, että ylösnousemuksen lapset eivät enää avioidu, vaan ovat kuin enkelit taivaassa. Minä pidän tästä sanamuodosta, ylösnousemuksen lapset. Jos sinä olet Herra Jeesuksen Kristuksen oma loppuun saakka ja lähdet tästä ajasta ikuisuuteen, sinä olet ylösnousemuksen lapsi. Tunnettu sanajulistaja Carl Axel Pohjakallio oli biologian opettaja. Hän sanoi joskus Ensio Mustoselle, että minun on biologina vaikea uskoa ruumiin ylösnousemukseen. Mustonen kertoo, että kun hän meni kohtaamaan Pohjakalliota hänen ollessaan kuolinvuoteellaan, Pohjakallio oli kohottautunut ylös ja sanonut painavalla äänellä, on olemassa ruumiin ylösnousemus. Se on meidänkin uskomme Jumalan lapsina. Me uskomme kuolleiden ylösnousemukseen. Jumalalle kaikki on mahdollista. Jumalalle ylösnousemus ei ole mikään ihme. Joku epäuskoinen sanoi kerran, että miten se on mahdollista, että Jumala pystyy mukaan herättämään kuolleet, jotka ovat olleet haudoissaan satoja ja tuhansia vuosia. Uskovainen heitti pöydälle kasan nuppineuloja. Laittoi niiden ylle voimakkaan magneetin
ja sanoi, kas näin se on mahdollista. Jumalalla on vetovoima, joka pystyy nostamaan ja kokoamaan atomeiksikin menneet ihmiset uudelleen. Raamattu puhuu meille monissa eri tekstiyhteyksissä ylösnousemuksesta. Se on hiukan eri asia kuin kuolleista herääminen. Raamatustahan löytyy näitä tapauksia, joissa joku herätettiin kuolleista. Mutta se ei ole ihan sama asia, sillä ylösnousemuksessa ehkä jo täysin maatunut ruumis yhtyy kuolemattomaan sieluun ja tapahtuu ylösnousemus. Jeesus herätti joitakin kuolleita, apostolit herättivät kuolleita, vanhassa testamentissa oli kuolleista heräämistä, mutta ehkä ainoastaan Lasaruksen ylösnousemus voisi olla jonkinlainen ylösnousemus, sillä hänhän oli jo haudassa, hänhän oli jo pilaantumisprosessien alla ja hän nousi ylös, mutta ei kirkastetussa ruumiissa. Eli se ei ollut ihan vielä sellainen ylösnousemus kuin se lopullinen ylösnousemus tulee olemaan. Me saatamme esittää kysymyksiä, että millä tavalla kuolleet heräjävät ja millaisessa ruumiissa he tulevat. Ja siihenkin löytyy vastauksia Raamatusta. Vanha testamentti puhuu meille ylösnousemuksesta, mutta vain peitellysti. Muutamia kohtia kuitenkin löytyy. Eräs niistä on Jobin kirjassa, 14. luku, jakeet 14-15. Kun mies kuolee, virkoaako hän jälleen henkiin? Minä vartoaisin kaikki sotapalvelukseni päivät, kunnes pääsyvuoroni joutuisi. Sinä kutsuisit ja minä vastaisin sinulle, sinä ikävöitsisit kättesi tekoa. Job eli hyvin varhaisessa vaiheessa Jumalan suunnitelmia. Hän oli patriarkaalisen ajan kasvatti. Mutta hänellä oli ylösnousemususko. Hän oli saanut sen Jumalalta ja hän tiesi, että eräänä päivänä hänen kärsinyt ruumiinsa tulee kokemaan ylösnousemuksen. Se ruumis, jota hän tuhkakasassa istuen kaapi ruukun sirulla. Se ruumis, joka oli paljon kärsinyt, se tulisi kerran nousemaan. Ja hän oikein odotti pääsyvuoroansa. Ajattele, pääsyvuoroansa. Korintilaiskirjeessä sanotaan, että kukin vuorollaan. Kukin vuorollaan. Jobillakin oli oma pääsyvuoronsa. Ja hän tiesi, että eräänä päivänä minä tulen kokemaan ylösnousemuksen. Jesajan kirjasta löytyy kohtia, joissa puhutaan ylösnousemuksesta, ja on niitä toki muuallakin vanhassa testamentissa. Danielin kirjan luvussa 12 ja jakeessa 2 on hyvin mielenkiintoinen ja puhutteleva ilmaisu ylösnousemuksesta. Ja monet maan tomussa makaavista heräjävät, toiset iankaikkiseen elämään, toiset häpeään ja iankaikkiseen kauhistukseen. Tässä viitataan viimeisen suuren maailmanlaajuisen ahdistuksen jälkeiseen aikaan. Tulee ylösnousemus kahdelle ihmisryhmälle. Toiset nousevat iankaikkiseen elämään. Toiset nousevat häpeään ja iankaikkiseen kauhistukseen. Kumpaan ryhmään sinä kuulut? Kumpaan ryhmään sinä haluat kuulua? Paavali sanoo, että on oleva ylösnousemus sekä vanhurskasten että vääräin. On olemassa tuomion ylösnousemus ja elämän ylösnousemus. Ja jompaan kumpaan ryhmään me itse kukin kuulumme.
Uudessa testamentissa pääpaino on Jeesuksen ylösnousemuksessa. Ensimmäisen korintilaiskirjeen 15. luku on tunnettu ylösnousemusluku. Siellä puhutaan siitä, että jos me emme usko, että Kristus on noussut kuolleista, me olemme aivan väärässä. Sillä hänen ylösnousemuksensa on tae siitä, että mekin tulemme kerran häneen uskovina kokemaan ylösnousemuksen. Elämän ylösnousemuksen, vanhurskasten ylösnousemuksen. Monet tekstit puhuvat tästä. Ensimmäisen korinttilaiskirjan 15. luku, jakeet 50-53. Katso, minä sanon teille salaisuuden. Emme me kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Yhtäkkiä silmänräpäyksessä viimeisen pasunan soidessa, sillä pasuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. Sillä tämän katoavaisen pitää pukeutumaan katoamattomuuteen ja tämän kuolevaisen pitää pukeutumaan kuolemattomuuteen. Paavali puhui salaisuudesta ja kyllä tämä monille salaisuus onkin ja salaisuudeksi se tosi monelle jääkin. Tämä ei ole sinulle salaisuus. Paavali paljastaa sen. Me emme kaikki kuolemaan nuku, mutta me kaikki muutumme. Me kaikki muutumme. Minä en tiedä, tuletko sinä kuolemaan nukkumaan, vai pääsetkö sinä ylösottoon, kun Herra Jeesus tulee toisen kerran. Se on hänen kädessään, mutta kaikki me muutumme. Yksi silmänräpäys, räpäytä silmiäsi, ei ole pitkä aika, eihän. Ei siihen kauan kulu, kun sä silmiäsi räpsäytät, vai voiko joku räpsäyttää silmiä tunnin verran tuskin? Ei ainakaan yhdellä kertaa. Viimeinen pasuna soi, kuolleet nousevat katoamattomina. Me muutumme. Tulee muutoksen aika. Ja samasta aiheesta jatketaan ensimmäisen Tessalonikaiskirjeen 4. luvussa jakeessa 13-16. Mutta me emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättöminä siitä, kuinka poisnukkuneiden on, ette murehtisi niin kuin muut, joilla ei toivoa ole. Sillä jos me uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova poisnukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasunan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin me saamme aina olla Herran kanssa, niin lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Paavali ei halunnut pitää Tessalonikan uskovia tietämättöminä. Hän ei halunnut pitää salaisuutta, vaan hän tahtoi kertoa, mitä edessäpäin on. Siellä Tessalonikassa oli ilmeisesti Jumalan lapsia, jotka sanoivat Paavalille, että meidän omaisiamme on kuollut, miten heille nyt käy? Eiväthän he pääse ylösottoon, he ovat kuolleita. Ja Paavali selitti, että Kristuksessa poisnukkuneet ovat eturivissä. Eturivissä. Itse asiassa he, poisnukkuneet, saavat kohdata ensin Herran. Ja sitten ne, jotka ovat elossa, pääsevät Herran luokse. Jos sinä ehdit nukkua pois ennen kuin Herra tulee, sinä olet eturivissä. Sinä kohtaat hänet ennen meitä muita. Helluntaalaisessa teologiassa on opetettu paljon dispensationalismia. On opetettu salaista ylöstempausta. Minä en nyt sinänsä ota kantaa tähän asiaan. Joskus 80-luvulla, 90-luvulla, jos opetit toisin, olit harhaoppinen. Millähän perusteilla? Millähän perusteilla? Sillä kyllä Raamatusta löytyy erilaisia näkemyksiä, joille kaikille saadaan tukea.
Opetettiin, että Herra tulee salaisesti. Maailma ei sitä huomaa. Uskovat nousevat yhtäkkiä ja kuolleet heräävät ja lähtevät Herraa vastaan. No, ei tämä päivä Raamatun mukaan välttämättä niin kauhean hiljainen ole. Kun Herra tulee alas taivaasta, kuuluu käsky, huuto, ylienkelin ääni ja Jumalan pasuuna. Tietysti voimme ajatella, että no sen kuulevat vain uskovaiset. Mutta kyllä siinä meteliä riittää. Kun Herra tulee takaisin, sinä voit tätä pohtia mielessäsi. Joka tapauksessa tuona päivänä on paljon ääntä. Se on suuri päivä. Se on tempauksen päivä. Se on kuolleiden heräämisen päivä. Tapahtuuko se sitten siellä niin sanotun suuren ahdistuksen lopussa vai missä se tapahtuu? Sinä voit sitä miettiä, mutta minä sanon sinulle, odota sitä päivää. Odota sitä päivää. Valmistaudu siihen päivään. Eräissä hautajaisissa, jossa oli paljon ei-uskovia koolla, minä sanoin, että yksi ylösnousu meillä kaikilla on edessämme. Valmistautukaamme sitä päivää varten. Jeesus sanoi, että joka uskoo minuun, hänet minä herätän viimeisenä päivänä. Viimeinen päivä ei tarkoita välttämättä yhtä ainutta päivää, se voi tarkoittaa paljon pitempää aikajaksoa, kuten Raamatusta tiedämme. On olemassa kaksi ylösnousemusta, kuten Danielin kirjassa kerrottiin. Ja Jeesus vahvisti tämän, on olemassa elämän ylösnousemus ja tuomion ylösnousemus. Samoin Paavali on vanhurskasten ja vääräin ylösnousemus. Ilmestyskirja puhuu ensimmäisestä ylösnousemuksesta. Siellä ilmestyskirjan luvussa 20 jakeessa 5-6. Muut kuolleet eivät vironneet eloon ennen kuin ne 1000 vuotta olivat loppuun kuluneet. Tämä on ensimmäinen ylösnousemus. Autuas ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa, vaan he tulevat olemaan Jumalan ja Kristuksen pappeja ja hallitsevat hänen kanssaan ne 1000 vuotta. Tämä on se ylösnousemus, joka tapahtuu Kristuksen tullessa. Se on elämän ylösnousemus, se on vanhurskasten ylösnousemus. Itse asiassa ensimmäisessä ylösnousemuksessa on monia osia. Kristus aloitti sen. Hän on esikoinen kuollon nukkuneista. Ja samalla kun hän antoi ristillä henkensä, Raamattu kertoo Matteuksen evankeliumissa, että monta nukkuneiden pyhien ruumiista nousi ylös. Ja hänen ylösnousemuksensa jälkeen, siis hänen ylösnousemuksensa jälkeen, koska hän oli esikoinen, he ilmestyivät Jerusalemissa monille. Ehkä todistivat Kristuksen ylösnousemuksesta, emme tiedä. Ja ensimmäinen ylösnousemus jatkuu siellä aikojen lopulla, kun tapahtuu Kristuksen tulemus. Siellä autuaat nousevat ylös. Ylösnousemuksia, ovat ylösnousemuksen lapsia. He ovat kirkkauden lapsia, ovat Kristuksen lapsia, he ovat Kristuksessa kuolleita. He nousevat ylös. Siinä samassa nousee myöskin joukko ahdistuksen ajan marttyyrejä. Milloin sitten nousevat vanhan liiton pyhät? Siitä on teologeilla monia eri näkemyksiä. Itse ajattelisin, että he voivat olla mukana tuossa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Ja sen 1000 vuoden jälkeen, sen valtakunnan kauden jälkeen tulee viimeinen, eli toinen ylösnousemus. Ja voi niitä ihmisiä, jotka ovat siinä toisessa ylösnousemuksessa. Se onkin ihan erilainen ylösnousemus. Kyllä sieltäkin noustaan. Mutta sieltä noustaan häpeään ja iankaikkiseen kauhistukseen. Sieltä noustaan tuomiolle ja Tulikivijärveen. Sieltä nousee Hitler. Sieltä nousee Stalin. Sieltä nousee maailman mahtavia, sieltä nousee maailman pieniä. Jumala tuntee jokaisen. En minä, jos sinä ihmettelet äskeisiä henkilöitä, ole Stalinia ja Hitleriä taivaaseen laittamassa. Jumala toki heidätkin tuntee.
Maailman miljardit nousevat haudoistaan, kauhistukseen ja häpeään. Se on väärin ylösnousemus. Joskus kuulee ajateltavan, että kun ihminen kuolee, hänen sielunsa on eräänlaisessa unitilassa. Minä ihan luin joskus sellaisen kirjan, jossa joku kristitty kirjoittaja sanoi, että ei ihminen kuolemansa jälkeen missään tietoisessa tilassa ole. Sitten hän vähän viittasi saarnaajan kirjaan, jossa sanotaan, että eivät kuolleet tiedä mitään, mutta sekin pitäisi ymmärtää oikeassa kontekstissa ja kokonaisuudessa. Hän oli sitä mieltä, että ihminen on unitilassa, ei tiedä mistään mitään, ja vasta ylösnousemuksessa hän sitten yhtyy siihen ruumiiseen, joka luodaan uudestaan, ja sitten alkaa hänen kohdallaan vasta iankaikkisuus. Monet ajattelevat tällä tavalla. Jotkut jopa kuvittelevat, että tuolla hautausmailla, haudoissa, ovat ihmisten sielut ja henget. Ja sen takia jotkut pelkäävät mennä hautausmaille. Siellä kummittelee. Ja olette kaikki ehkä kuulleet kertomuksia pois nukkuneista ihmisistä, jotka näyttäytyvät. Ikään kuin he kuljeskelisivat täällä maan päällä. Tästä lasketellaan jopa vitsejä. Eräs vitsi kertoo haudan kaivajasta, joka tunnettiin hyvin rohkeana miehenä. Hän oli niin rohkea mies, että hän kaivoi hautoja jopa öisin. Kylän pojat kuulivat hänestä ja päättivät testata hänen rohkeuttaan. Eräänä hyvin pimeänä ja syksyisenä yönä he menivät lakanat päällä hautausmaalle. Siellä haudan kaivaja ahersi ja kaivoi hautoja. He liikkuivat ensin siellä hautausmaan liepeillä ja tulivat sitten lakanat päällä lähemmäs ja pitivät verta hyytäviä huutoja. Haudan kaivaja ei välittänyt heistä pätkääkään. Lopulta he kyllästyivät ja lähtivät lakanat päällä pois hautausmaan portista. Silloin kalahti lapio takaraivoon ja kuului hurja huuto. Minähän olen sanonut teille, että jaloitella te saatte, mutta portista ette lähde ulos. Jotkut ihan oikeasti ajattelevat, että jossain hautausmaalla on poisnukkuneiden sieluja, mutta eivät ne siellä ole. Ne ovat joko tuonelassa tai paratiisissa, ja ehkä Jumalan sallimuksesta joskus joku voi palata maan päälle. En minä sitä sano, etteikö näin voisi olla. Ehkä hetkeksi, mutta pääsääntöisesti näen tässä pahan ja vieraan henkivallan toimintaa. Ne yrittävät eksyttää ihmisiä. Eivät pois nukkuneet enää palaa tänne maan päälle kuin äärimmäisissä poikkeustapauksissa. Me emme ole unitilassa, me emme ole haudassa. Meidän sielumme, kuolematon sielumme, on joko paratiisissa Jumalan luona tai tuonelassa siinä pahemmassa paikassa, odotushuoneessa odottamassa iankaikkisuuden alkamista. Iankaikkisuus alkaa lopullisesti vasta sitten, kun kuolematon sielu ja ruumis yhtyvät toisiinsa. Uskon tunnustuksessa puhutaan ruumiin ylösnousemuksesta. Professori Kalle Sandelin esitti joskus ajatuksen, että ei pitäisi puhua kuolleiden ruumiin ylösnousemuksesta, vaan kuolleiden ylösnousemuksesta. Hän ajatteli sillä tavalla, että se ruumis, joka on haudassa, ei enää varsinaisesti niin kuin nousisi ylös maallisessa muodossaan, vaan Jumala loisi aivan uuden ruumiin. Siksi pitäisi puhua kuolleiden ylösnousemuksesta. Hän sai tästä harhaoppisuussyytteen. Mainitsemani Paavo Virtanen, jolla oli uusia ajatuksia ylösnousemuksesta, esitti jotain tämän suuntaista silloin Nakkilassa. Tämä on tietysti tällainen pohdiskelun paikka. Mitä siinä tapahtui? Noustaanko siinä millä tavalla? Missä ruumiissa he tulevat? Minä uskon, että on ruumiin ylösnousemus. Me saamme
eräässä mielessä takaisin sen ruumiin, joka meillä maan päällä on ollut. Mutta ei se kuitenkaan ole se ruumis, vaan se on taivaallinen ruumis, se on uusi ruumis, se on jollain tavalla toisenlainen ruumis. Ei siinä ruumiissa ole enää särkyjä, eikä kipuja, eikä vajavaisuuksia, eikä mitään muuta siitä, mitä maan päällä on ollut. Se on uusi taivaallinen ruumis. Kutsuttakoon tätä sitten kuolleiden ylösnousemukseksi tai ruumiin ylösnousemukseksi. Joka tapauksessa on olemassa ylösnousemus. Ylösnousemus vie meidät lopulliseen olotilaamme. Se on lopullinen voitto kuolemasta, ihmiskunnan yhteisestä vihollisesta. Jumala laati ylösnousemussuunnitelman lankeemuksen jälkeen, ehkä jo ennen sitä. Hän tiesi, että Aadam tulee kuolemalla kuolemaan, Eeva tulee kuolemalla kuolemaan. Heidän ruumiinsa maatuvat maahan, mutta tulee ylösnousemus, joka kokoaa heidät jälleen yhdeksi kokonaiseksi ihmiseksi. Yhdeksi kokonaiseksi ihmiseksi. Meidän ei tarvitse pelätä kuolemaa, meidän ei tarvitse pelätä hautaa. Se on uskovalle portti parempaan maailmaan, odottamaan sitä, mikä on edessäpäin. Me saamme kerran aina olla Herran kanssa. Me emme ole enkeleitä niin kuin jossain lauluissa harhaan johtavasti runoillaan. Me emme ole enkeleitä, mutta me olemme, kuten Jeesus sanoi, enkelien kaltaisia, koska me olemme ylösnousemuksen lapsia. Rukoilemme. Herra, me kiitämme siitä, että sinä tulit tähän maailmaan. Sinä annoit itsesi uhriksi meidän edestämme. Sinä kuolit ja sinä nousit ylös. Sinä nousit ruumiillisesti haudasta. Sinä elät tänä päivänä. Tässä tilaisuudessa sinä olet läsnä henkesi kautta elävänä vapahtajana. Herra, sinä näet nämä ystävät täällä. Näet heidän elämänsä, heidän tarpeensa. Kiitos siitä, että sinä, Herra, siunaat heitä tässä ja me saamme tutkia itseämme. Ehto olisi vieraina. Me saamme panna pois kaiken sen, mikä on tarpeetonta ja turhaa. Me saamme pyytää pyhän veren suojelusta, pyhän veren puhdistusta, pyhän veren voimaa. Ja me saamme käydä kelvollisina ehtoollisvieraina, ehtoollispöytään. Herra, kiitos siitä, että siunaat meitä jokaista ja todella saamme kokea sinun läsnäolosi voimaa tämänkin tilaisuuden loppuhetkissä. Jeesuksen nimessä, aamen.